Ja aloitetaan viemällä istua kapulat ensin. Ihan niin kuin ohjatussakin, mutta ohjatussahan vie aina ensin se, mikä noudetaan, sen puolimainen, niin tässä kaikille on sama järjestys. Vaikka kumpi tahansa sieltä sitten noudettaisi. Hei. Liike alkaa. Kuulit saman? Niitä ensin vielä se kapulan kerran. Ei. Kaikille samassa järjestyksessä ja sitten vasta kerran tuopuolelle kumpipuolelle. Nyt maahan. Niin. Se on ihan kiva. Kierrä! Maahan!